No niin, valinsinööri, morjesta. Muistatte tämän puskurin, mikä haettiin sieltä Tuning Designilta, ja jos ette muista, niin käykää katselemassa sieltä kanavalta, siitä löytyy kiva video sieltä. Mutta nyt olisi tarkoitus sitten ottaa tämä paketista pihalle ja pistää tämä maalauskuntoon ja iskeä tuohon E36 takapäähän kiinni. No niin, tässä tämä on ja näyttää samalta kuin edelliselläkin videolla. Ja otetaan toi uhri tuosta pihalle, niin päästään tänne talliin vähän valmistelemaan tätä. Elikkä vesihionnalla aloitetaan. No, niin kuin arvaatte, niin tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Tuning Designin kanssa. Ja se on erinomaisen kiva, koska se mahdollistaa, että mä voin näitä videoita teille tehdä semmoisella ehkä vähän nopeammalla tahdilla kuin mitä muuten sitten niitä tulisi, kun saadaan tätä tavaraa sitten, mitä näihin projekteihin tarvitaan. Mulla on tosiaan näin huikea teline tässä, minkä mä rakensin tälle, ja joku saattaa muistaa siltä videolta, kun käytiin siellä Tuning Designilla, että Lasse antoi vinkiksi siellä, että tätä ei kannata liuottimilla hinkata, vaan ihan vettä käyttää, ja vesihionta ainut, mitä tää tarvii hyvin kevyesti, niin se me aiotaan nyt seuraavaksi suorittaa. Ja tää pintahan nyt mun mielestä näyttää aika hyvältä, että ihan joku pieni semmoinen valuma täällä oli täällä toisessa kulmassa, tuolla näkyy tuossa videolla ehkä. Ja tota niin, muuten on hyvän näköinen, niin työstetään tästä pikkasen tuota pintaa, niin päästään sen jälkeen sitten maalaamaan. Mä hion tuossa ton palikan kanssa ensin, niin saa muodot suoristeltua ja kaikki semmoiset epätasaisuudet siitä sitten poistettua. Ja sitten ihan vapaalla kädellä seuraavaksi niin saa noin pyöreimmät kohdat sitten kaikki kuitenkin kanssa tasoteltua. Ja sama juttu sinne tuonne toiseenkin reunaan ja päätyy myöskin, että siinä on aika paljon näitä pyöreitä muotoja, niin niihin ei kaikki kyllä palikalla pääse käsiksi. Mutta sitten kuivaillaan tuosta sotkut pois. Täällä oli kummassakin laidassa oli tämmöinen kohta, mikä pitää huomioida tässä hioessa. Elikkä toinen oli täällä niin kuin kuskin puolen reunassa. Tuossa on pieni valuma tuossa hiomavärissä. Ja nyt kun käänsin tämän, niin näkyy tämä toinen vastaava tuossa kohtaa sitten. Tämä oli se, mikä aiemmin näkyi tässä kohtaa, mutta tuohan ei haittaa, se jää listan alle. Ja tuosta siistiytyy aika äkkiä toi, mikä siinä oli, mutta mä pikkasen otan noista vielä pois. Kauhean paksu tämä ei tietenkään ole tämä pohjaväri tässä, että maltilla kannattaa hioa. Ja toi 800, mitä itse käytin, niin vaikutti tosiaan aivan sopivalta. Ja olikohan se myöskin se, mitä Lasse suositteli, nyt en muista, mutta siinä videolla se varmaan näkyy. No sitten ollaan menossa maalaukseen ja tuolla tagrackillä taas otan tuosta pois kaikki ylimääräiset pölyt, mitä siinä mahdollisesti vielä saattaa olla. Ja sitten aloitellaan tuon värimassan kanssa ja tuolta alan toisesta päästä sitä roiskimaan tuonne. Lähdin tässä suoraan kohtuu märkää kerrosta tekemään tuosta ensimmäisestäkin ja kohta huomataan, että se aavistuksen kostautuu sitten, mutta näin se kuitenkin tuossa homma lähti mulle etenemään. Ja muutenhan tässä ei ole mitään, ihan hyvin toi lähti toi massan levitys onnistumaan ja aika tasainen kerros tuli, eikä mitään suurempia valumia myöskään. Toi on ihan hyvä toi halpa ruisku, mitä on käyttänyt, sillä se maalattiin se koko auton koppakin ja nyt jatketaan puskurin kanssa. Niin ei suurempia moitteita, kyllä tämmönen aloittelija kautta kotitallimaalari ihan hyvin sillä saa pintaa aikaiseksi. Mutta niin kuin tästäkin näkee, niin onhan toi hirveetä koittaa ilmanvaihtoa tuolla oikein, niin näkyvyys kyllä katoo hyvin nopeasti ja vaikka maski on päässä, niin ei toi nyt niin kauhean terveellistä varmaan ole. Välillä pitää aina vähän ihmetellä, että miltä näyttää ja onko siellä riittävästi tavaraa vai pitäisikö laittaa lisää. Ihan en tosiaan ekalla yrittämällä onnistunut tämä homma ja siinä kävi itse asiassa vähän sillä lailla, että se taisi päästä kuitenkin kiehahtamaan se pohjaväri sieltä pikkasen. Ja se ongelma ehkä saattoi johtua kahdesta asiasta. Ensimmäinen on se, että käytinkö mä liian innokkaasti sitä tagrackia ja jäikö siitä jotakin liuotinta sinne. En usko kyllä, että niin siinä kävi, että kyllä se ennemmin oli siinä, että mä liian märän kerroksen vedin tuota värimassaa siihen heti kärkeen. Ja sehän on liuotinpohjaista väriä, mitä mä tuossa käytän, niin niin kuin se Lasse tosiaan sanoi, että toi ei oikein liuottimista tykkää toi pohjaväri, mikä tuossa on, niin se varmaan oli sitten liikaa, että olisi pitänyt lähteä hyvin hennolla kerroksella sitä kerrostamaan siitä, niin sitten se olisi onnistunut paremmin. Tai sitten tietysti, jos olisi käyttänyt vesiväriä, niin kuin tietysti nykyaikana varmaan enimmäkseen käytetään, niin sitten ei tässä semmoista ongelmaa olisi ollutkaan, mutta mulla nyt oli liuotinväri käytössä, niin sitten asia oli näin. Tuossa noita näkyy noita kohtia, missä se lähti sitten
keittämään ja sen takia sitten valui pikkasen se maali siitä. Ja tuolla kulmassakin toi röpök tuli ihan siitä, että se tosiaan kupli sieltä alta pikkasen, niin se jotenkin sitten ohentaa sillä ikävästi sen värimassan siitä ja pistää sen valumaan. Niin. Mutta näihin nyt onneksi sitten reseptinä auttoi se, että hieman paperia käteen ja kuivana hienolla paperilla hiomaan noita sitten sileeksi ja sitten lähtee tekemään uutta pintaa siihen päälle sitten. Ja nyt sitten varovaisemmin pienillä ohkaisilla kerroksilla ensin aloittaen, niin sitten se homma rupesi toimimaan. Todella se on aika tylsää, kun joutuu hiomaan siinä välissä sitten, kun luuli, että saa hyvää pintaa aikaiseksi, niin sitten se menikin pilalle ja tulee vähän lisää työtä, mutta ei siinä kohtaa tietysti kannata surkutella, vaan pitää vaan tehdä hommat kuntoon ja uudestaan, niin kyllä siitä lopulta sitten hyvä pinta tuli ja päästiin lakaruiskuttelun pariin ja tämähän nyt on vielä kamalampaa kuin toi lakkasumu. Niin kuin aivan täysin tukkii ton koko tallin, ettei siellä näe mitään. Tosi vaikeeta saada hyvää pintaa sen takia, kun ei pysty peilaamaan, että missä se on sileätä ja missä ei. Mut siitä huolimatta tuli tosi hyvä mun mielestä. Tästäkin näette, että totta kai siellä niitä pieniä roskia on siellä täällä, mutta mun mielestä muuten toi pinta on ehkä parasta, mitä mä tän Pemari-projektin aikana oon saanut aikaiseksi, että se on kyllä aika sileä suoraan ruiskun jäljiltä ja ei mitään valumia oo eikä tämmöstä, että melkein kehtas jopa ihan tommosenaakin esitellä, että mutta totta kai pitää sieltä pikkasen noita roskia saada hiottua sitten pois ja myllyteltyä vielä, niin sitten on niinku todella hyvä, mutta tää on melkein jopa niinku liian hyvä suhteessa siihen muuhun autoon. Mun piti vähän käydä vielä soppailemassa tuota puskuria varten näitä osia, eli kun siellä on ollut se tuninkipuskuri kiinni, niin sieltä on joku edellinen omistaja hävittänyt tämmöiset kiinnikkeet sitten sieltä välistä ja tilasin nämä netistä, kun joskus tuntuu siltä, että olisi helppo hakea vain jostakin, missä olisi tuommoinen purussa tuommoinen E36, mutta sitten kun niitä rupeaa netistä etsimään, niin ei niitä sitten välttämättä löydykään, vaikka varmaan niitä tässä lähistölläkin olisi, niin en nyt ruvennut kuuluttelemaan sitten missään somessa, vaan piti tilata muitakin osia tuolta maailmalta, niin sitten totesin, että sieltähän sai näitä tämmöisiä tarvikekiinnikkeitä puskurien kanssa, niin tämmöiset sitten tuli. Mutta katsokaa, mitä näissä lukee. Tuote saattaa altistaa sinut kemikaaleille, kuten lyijy ja lyijyyhdisteet, jotka ainakin Kalifornian hallinnon mukaan saattaa aiheuttaa syöpää ja tämmöisiä epämuodostumia ja muita tämmöistä niin kuin lisääntymiseen liittyvää haittaa. Kuulostaa tavallaan kannustavalta, mutta en mä nyt aio näitä nuoleskella enkä mitään muuta, että varmaan hanskat kädessä asennan, niin tuskin se mitään haittaa, mutta en tiedä, onko tämä nyt sitten niin kuin joku vain Kalifornian oma juttu vai mikä, mutta nämä Taimaassa oli tehty nämä osat, että ehkä siellä on sitten vähän sotkettu tähän muovikomposiittiin jotakin sellaistakin, mitä nyt välttämättä ei tarvisi, mutta aika jännä. Mutta on tämmöistä, tietysti aina kun tilaa tuolta maailmalta jotakin, niin kannattaa sinne vähän käyttää niin kuin silleen järkeä, että niissä voi olla mitä vaan ja en tiedä onko tässä, mutta ainakin tässä varoitellaan sitten siitä. Että ilmeisesti näitä jenkkeihin sitten viedään ja siellä on toi tarra pitänyt tuohon lätkästä, että saa myydä. No niin, mä laitoin tähän tämän tuuletussysteemin paikalleensa, eli täällä on tämmöistä kumiläpät, mistä sitten ilma ilmeisesti virtaa niin kuin autosta pihalle, eli kun käytetään auton ilmastointia tai siis tuota puhallinta, niin jostakin sen ilman pitää tulla pois, niin se tulee täältä. Niin tuo lukku on tuossa paikallaan, mutta tätähän me tultiin tänne laittamaan ja tiedättekö, tää näyttää sellaiselta, eikös Batmanilla on niitä semmosia heittotähtityylisiä juttuja, niin tää on ihan niin kuin sellainen. No joo, mutta siis tää pitäisi nyt laittaa tänne, kun se puskurihan tulee näihin kiskoihin sitten kiinni, eli se pitää ne puskurin kyljet tässä niin kuin paikallansa, ettei ne tuossa lepata tuulessa, niin tää pitäisi laittaa sitten näin tähän. Ja mitä kiinnikkeitä tässä ei tullut mukana, niin mulla on täällä sitten tämmönen oma lajitelma niitä. Eli tämmöisillä mä koitan laittaa se nyt kiinni. Näillä on semmoinen tarina, että nämä on yhdestä B-Korsa purkuautosta, mikä mulla oli. Ja se oli vanha postiauto, niin sen takia näissä on tuota oranssia väriä. Mä toin sen ajamalla tuolta Tampereen seudulta kotiin ja purkasin siitä, mitä tarvittiin. Ja purkasin jopa näitä tämmöisiä kaikkia ruuvejakin siitä irti, mikä ehkä silloin tuntui vähän niin kuin, että onko tässä mitään järkeä. Mutta nyt kun näitä tarvii, niin tuntuu, että kovastikin oli järkeä. Juu, eli nämä on tosiaan, onko tämä nyt sitten koriprikka vai mikähän tämän virallinen nimi on tämä, minkä tarkoitus on saada se ruuvi pysymään jossakin kiinni. Eli tämä vähän niin kuin ajaa sitä mutterin virkaa tässä, niin laitetaan ne nyt tuohon jollakin lailla ja sitten tosiaan tämä pitäisi tulla. Nämä on siis eri puolille
eri nämä tuota kiinnikkeitä. Tietysti tuolta päin se puskuri tulee, eli se täytyy olla näin päin. Ja tuonne kun se nyt sitten pitäisi saada. Joo. Epämääräinen naksahduskuul. Miksi nämä on riittävän pitkät? Tarkoitus ei ole halkaista tätä kiinnikettä, mutta pitäisi nyt toisaalta tiukaskin olla. Ja tämähän on tämmöistä kovaa. Tämä ei ole mitään joustavaa. Tämä nyt joustaa vaan sen, mitä toi pelti tuolla joustaa sitten, kun se on tiukalla. Hyvä. No sitten tietysti pitää kasata tuonne puskurin alle nämä osat takaisin, mitä sieltä on otettu pois. Eli toi törmäyspalkki nyt isoimpana komponenttina tuonne ensin paikalleen. Siellähän oli, taisi olla 4 isoa pulttia molemmilla puolilla, millä se on kiinni sitten niissä, miksikä niitä sanotaan, niitä törmäysvarsia tai semmosia joustosysteemejä, mihinkä se kiinnitetään, niin sinne sitten kiinni takaisin ja pikkasen hankala niitä oli tosi kiristellä, mutta ei sen sinänsä niin hommana mitään sen kummempaa oikeastaan ollut muuta kuin kiristellä vaan. Olisi se tuo nosturilla helpompaa, mutta nyt sattui täällä tämän tallin puolella auto olemaan, niin eipä tuossa mitään. Pisti vähän rullia selän alle, niin hyvin siinä pääsi liikkumaan ja hommia tekemään. No sitten tuohon tulee päälle tuo tommonen ihmeen vaahtomuovipala sitten tai tommonen styroksihärpätin, niin se sinne väliin sitten vielä, niin sitten pitäisi saada riputteltua tuo puskuri siihen päälle. Ja täytyy sanoa, että ei tämä kyllä yksin niin kuin aivan kauhean helppoa ole, että ehkä olisin voinut käydä pyytämässä vähän apuvoimia, mutta tietysti kiire kun on, tai no ei ole kiire, mutta semmoinen jokinmoinen laiskuus tähän liittyy tähän hommaan, että ei jaksaisi keskeyttää hommia sen takia, niin sitä sitten yrittää itse sen sinne värkkäillä ja kylläpä sen sinne saa, mutta tästä leikeltiin aika paljon pois semmoista säätämistä ja häröilyä kyllä tästä hommasta. Mutta noin, siinähän se on, eli ne pitää ne päädyt saada loksahtamaan sinne oikeisiin paikkoihin, nyt niihin kiinnikkeisiin tietysti, että se on sitten niin, että se pysyy. Mutta otetaan sitten auto vähän ylöspäin, niin tässä on semmoinen homma, että toi putki pitää nyt ottaa irti. Toi ei nimittäin toi äänenvaimeni mahdu sinne, tai ne ulostulot ei mahdu sinne diffuusorin koloon, mikä olisi tavallaan niitä ulostuloja varten. Niin täytyy nyt ottaa toi irti toi putki, tai no toi putken takaosa ja vaimenin oikeastaan vaan, niin irrotellaan se nyt tuosta sitten. Ja mun pitää nyt sitten saada siihen vaihdettua vähän pienemmät päät tuohon vaimentajaan. Ja tuossa nyt kyselin jo vähän tuota tutuilta muutamilta, joilla metalleilla firmoja on, että mahtaisiko onnistua ja menen sitten näyttämään, että mitenkäs löytyisikö sieltä sopivan kokoista putkea, koska noin nykyisetkin putkenpäät on tuohon joku vaihtanut, noihän on aika massiiviset, niin näytti, että ne oli siihen vaan tikillä täppäilty kiinni tuohon pönttöön, niin siellä näkyikin vielä, minkä kokoiset ne on ollut ne alun perin tuossa putkessa ne päät siellä, niin koitetaan sitten katsella, saisiko siihen vähän sirommat laitettua tilalle. Mutta sieltä se tosiaan tuli pois, niin mä nappaan tuon jossain kohtaa kyytiin ja käyn sitä vähän alan ammattilaisille esittelemässä. Pikkasen on nyt huonosti vielä tuo pääty tuosta, että se ei ole oikein nyt tuon korin tasalla, että vaatii kyllä että varmasti säätöä sitten niissä ihme Batmanin paloissa, mitkä siellä alla on. Ja mitäs täällä näkyy? Tuossa on tämmönen ihme monttu. Tuokaan ei näytä aivan niin kuin siltä, miltä se alun perin olisi pitänyt näyttää tossa, että syyhän paljastuu, kun ottaa ton puskurin pois taas, ja se on tämä ihme styroksihärpätin, niin se on mukavasti mutkalla tuosta. Ei ole epäilystä syyllisestä. Se on tosiaan varmasti silloin, kun tähän on joku pökkäys tähän autoon tullut, niin tuokin on saanut osumaan, ja se on mennyt noinkin karusti läjään sitten tuosta. No, ei se auta, pakkohan tuolle on tehdä jotakin, joko uusi tilalle tai sitten fiksata tämä, ja taitaa olla niin, että tässä nyt päädytään jälleen kerran siihen itse fiksailuun. No niin, meinaan urskua laittaa tuohon, eli eikö sen sillä saa aika nätisti fiksattua. Vähän kyllä niin kuin naurattaa, että kun mä siinä aiemmin oon naureskellut sille, että kun siellä puskurin välissä oli urskua, se tuninkin puskuri oli kiinnitetty sillä, niin nyt on sitten itse laittamassa tätä samaa tavaraa, mutta tämä on eri asia. Tämä on eri asia, aivan eri asia, muistakaa. Tämä tulee niin kuin sinne nätisti ja tällä ei kiinnitetä mitään. Tämä tulee olemaan irrallinen osa tämä. Mutta tätä pitää vähän paksuntaa tuosta. Tämä oli tosiaan parasta ennen 2017, tai liekö se näissä enemmän niin kuin viimeinen käyttöpäivä.
maku ei ehkä muutu kovin paljon, mutta en tiedä toimiiko tämä tuota enää, niin jos ei, niin mun pitää hakea uusi purkki, mutta jos toimii, niin oikein hyvä ja mä oon oikein pessyt tämän nyt, että tähän tarttuukin tämä tavara. Niin, niin. Ja oikein katsoa, että missä se on. Se on tämä osio, mihin tästä pitää laittaa. Kyllä sieltä vähän tulee ainakin. Tämähän on hyvä, kun tämä on valmiiksi märkä, niin ursku tykkää laajentua sitten siihen. No on tämä nyt vähän vaikeaa. Nyt rupesi tulemaan. Voin uskoa, että tämä niinku ryöpsähtää sitten yhtäkkiä täältä. Vielä. Noin. Yes. Tota, minkämoisen kakun mä saan tähän leivottua. Täältä tulee ihan hyvin. Riittävän kovaa, kun komentaa sitä. Se toimii. Vähän tietysti mietityttää, että kuinka reikäiseksi se jää tuolta sisältä, mutta eihän se nyt tietysti tämmöisessä paikkaa tarvi olla aivan niin vimpan päälle siliä, että kunhan se nyt niinku enimmäkseen kantaa sitten oikeasta kohdasta, että se puskurin reuna pysyy suorassa sitten, mutta pitäisikö mun vähän vielä? Ei. Alkaa siinä nyt olla. Sinun haittaa, vaikka tuossa olisi vähän vielä, mutta sotkeja. Voi, sieltä. Sieltä rupesi tulemaan. Mutta tavoitteessa pysyttiin, eli siinä on urskua ikivanhasta purkista. Tuossa korsan keulassa ei ole urskua, niin kaikki on hyvin. Nyt odotetaan tätä kuivaa ja mä menen räjäyttämään akkua tai ainakin yrittämään, niin se on jollakin toisella videolla sitten. Tähän leikkelyyn mä nyt sitten tommosen jonkun vanhan pienihampaisen sahan tuolta kaivelin, niin sillä saa kohtuu siistiä jälkeen, ettei se revi aivan kauheasti tuota uretaania tuosta. Niin ensin nyt lähdin tuosta leikkaamaan niin kuin tuota läpyskää pitkin tuosta ton takana olevan ylimääräisen siipaleen pois. Saa sen tasoitettua suurin piirtein oikealle tasalle ja sitten tuosta päällipuolesta seuraavana sahailen enimmät pois. Sitten vaan jatketaan sahailua tuosta niin, että toi on vähän helpompi käsitellä sitten, että näitä purseita on ihan joka puolella. No mä nappasin sitten tommosen metallisen viivottimen tuohon kaveriksi. Tuollahan perinteisesti tuolla kulmalla on hyvä tsekkailla, että onko joku asia suorassa. Niin koitin tuolla nyt sitten saada tuohon piirrettyyn tussin kanssa vähän jotakin sitten, että mistä kohtaa tuota pitäisi sahailla, niin ei tuu sitten aivan omilla kierroilla silmillä vedettyä ihan miten sattuu tuosta. Ja taas vähän lisää tussailua sinne ja näin siitä. Melkein pysyy viivotikin paikalla, mutta ei aivan. Ja ei muuta kuin lisää sahailua, niin hyvä siitä tuloa. Ja pitihän sitä hioakin sitten vielä, kun oikein ajattelin, että no otetaan siitä niin sellaiset turhat karkeudet vielä pois. Ja sillä sahalla nyt ei saa kovin tarkasti noita viimeisiä siivuja siitä otettua, niin pikkasen sitten tuosta vielä tasotteli. Ja siellä se on paikallansa. Ei se nyt ehkä kaunis oo, mutta hei, saman värinen kuin toi originaalikin, mitä nyt vähän tuota tussin sinistä tuossa näkyy, mutta eipä tuo haittaa. No sitten paneudutaan tähän, että kun ei meinaa noin päädyt oikein istua kunnolla, niin ongelmahan on ilmeisestikin se, että nämä ei nämä palat mene riittävän syvälle tuonne, ja ne on vissiin noin mun klipsit nyt, mitkä tuolla taustalla on sen verran isot, että ne ei päästä tuota menemään niin kuin kunnolla tuota peltiä vasten tätä kiinnikettä, niin nämä täytyy nyt sitten varmaan vaihtaa, vaikka nämä olikin niin ihanan postin oranssit ja muutenkin olisi ollut kiva käyttää noita vanhoja korsan osia, niin ostin sitten kuitenkin tämmöisen sarjan, missä on eri kokoisia näitä, niin tosta sitten saa vähän sievemmät kiinnikkeet, niin on toi aika paljon pienempi kuin toi, mikä mulla aiemmin oli, niin se ei nyt yhtä lailla vastusta sitten enää. No tonne vähän mutteria kanssa kiinni tonne puskurin alaosaan, niin pysyy se sitten kiinni tuolla varapyöräkotelossa. Ja sitten mulla on tämmösiä muovinastoja sitten, millä koitan laittaa nyt sitten tämän puskurin tosta niin kuin ylhäältä kiinni ekaksi. Näitä on tosi helppo laittaa. Paljon helpompi laittaa kuin ottaa pois. No on näkö helppo ottaa poiskin sitten, mutta varsinkin helppo kiinnittää, kun ne vaan pukitaan tuonne paikallensa ja sitten vähän kopsutellaan tuo tappi sinne sisälle, niin se kiristää sen siihen paikallensa. Että se ei tosiaan sen kummempia tässä niin kuin muovipuskurissa ole sitten nämä kiinnikkeet, että kun se on ujutettu ensin tuonne paikallensa, niin siellä on tuo yksi mutteri ja sitten tulee aika paljon näitä tämmöisiä muovisia tappeja sitten tänne, myöskin tänne alaosaan, niin kuin tässä näkyy, niin tökitään niitä tonne paikallensa ja sitten taas naputellaan vasaralla ne sinne kiinni, niin helppohan näitä on tästä naputella, kunhan ne vasaraa vaan pudota naamallensa, niin. No sitten olisi tämä diffuusori. Tämä tosiaan tulee tänne, mutta tuota hetken siinä joudun ensin ihmettämään, että mitenkäs se tulee ja
mä olin vähän sitä mieltä, että tuosta pitää tuosta styroksista varmaan ottaa pienet palat pois, kun tuntuu, että se pökkää tuonne tuon puskurin noihin kiinnitysjuttuihin. En tiedä, onko oikeasti näin, mutta niin mä ainakin tein, koska tuntui, että ei se oikein muuten meinannut mennä, ja se vaan runnoi sitä styroksia sitten rumaksi, kun yritti väkisin sitä sinne laittaa. No tulipa tuonne yksi tommonen korikiinnikekin tuonne, ja siihen joku ruuvi sitten kiinni kans tuosta, niin sillä pysyy toi diffuusori sitten kiinni tuolta kulmasta, ettei se rupea sieltä irvistelemään. Niin. Mutta sitten tässä on oma hommansa nyt sitten viritellä se tuohon paikallensa, että siellä on semmoiset jännät klipsit tuolla yläkulmassa, että ne pitää ensin saada tuonne niin kuin puskurissa olevaan semmoiseen loveen, ja sitten sinne ylöspäin sojottaa se semmoinen piikki tavallaan siellä, mikä pitää mennä sinne koloon, että se on vähän vaikea saada sinne tungettua paikallensa. Se kyllä sitten pysyy tiukasti, kun sen sinne saa, mutta se ei ollut aivan kauhean näppärää tuosta nyt laittaa, ja tuossa nyt sitten näkyy, että mä koitan sitä tutkiskella, eli tehdä vähän tilaa sille, että se sujahtaisi tuonne niin kuin sinne puskurissa olevaan loveen ensin, niin sitten sen saisi sinne istattamaan loppuun asti. Ja pikkuhiljaa se rupesi tuosta sitten menemään, kun sitä vähän avitti tuolta, mutta totesin kyllä, että jos uudestaan tekisin, niin mä laittaisin tuon kyllä kiinni ennen kuin tätä puskuria rupeaa laittamaan autoon kiinni, se olisi ehkä miljoona kertaa helpompaa, mutta jos teette tätä samaa hommaa, niin kannattaa ehkä olla sen verran viisaampi, että laittaa sen eka kiinni ja sitten koko puskurin vasta autoon kiinni. Mutta käysi näinkin, mutta aivan tuli hiki asentajalle. No sittenhän tähän kuuluu nämä listat tietysti tähän puskuriin, niin ne on kolmessa palassa tuossa, eli tässä tulee tähän ensin tämä kulmapala, ja siellä on sellaiset koukut, mitkä pitää laittaa tuonne niin kuin, tässä kohtaa tuonne niin kuin puskurin kärkiosaan tavallansa, niin ne pökätään sinne täältä niin kuin takapäin, että ne lukittuu sinne, ja sitten taas tässä osan täällä niin kuin takapäässä on taas semmoiset nastat tavallaan, mitkä vaan isketään tuohon sitten kiinni. Samanmoinen tuonne toiselle puolelle, ja sitten tähän keskelle tulee tämä tämmöinen pitempi pala, ja siellä on kanssa nastat sillä tavalla vaan, että se vaan taputellaan siihen paikallensa. Tai kyllä se nyt aika kovaakin saa sitä kädellä lyödä, että se siihen tarttuu. Sitten vähän katsoo vaan, että jäisi suurin piirtein samankokoiset raot molemmille puolille, niin on sitten saksalaisella autonrakennustaidolla rakennettu puskuri. Kuten vain Bemariin voi kuulua. No niin, ja sinnehän se vähitellen asettuu, pitää pikkusen tuossa katsella, että saa sen jokaisen nastan sinne asettumaan kunnolla. Niin. Mutta sitten kun se on paikallaan, niin tuoltahan se näyttää, eli aika lailla mukavalta näyttää. Ja otetaan vähän lähikuvaa tuosta vielä, että miten pikkasen sormenjäljet nyt kiiltää puskurissa, kun sitä on tuossa tullut väänneltyä eessun taas, mutta siellä se on. No kyllä nyt on hieno, eikö vaan? Nyt kehtaa kruisalla, ei ole enää sitä tuninkipuskuria, mikä mua vaivasi aina pikkusen tässä luukissa, niin nyt on todella nätti takapuskuri. Putki sovitellaan tähän sitten, kun mä saan se siihen malliin, että se tuohon sopii, että on saatu putken päät pienennettyä tai jotain muuta siihen, niin laitetaan se sitten vasta tuohon, mutta puskurihomma on nyt tässä kohtaa valmis. Kiitoksia Tuning Design ja kiitoksia sulle videon seuraamisesta, niin mehän palaillaan. Moro!